Moi, olen Julius Kukkonen, Ideaforke työpajojen myyntipäällikkö MGA Oy:stä. Vieressäni on Tomas Meriminttu, Ideaforke työpajojen vetäjä, joka vastaa projektin vetämisestä alusta loppuun yhteistyöstä korkeakouluopiskelijoiden kanssa. Terve. Mikä tämä Ideaforke työpaja oikein on? Eli Ideaforke työpajapalvelu on tuotteistettu palvelu pörssiyhtiöille suunnattu, jossa yhtiöiden liiketoimintaan kehitetään aidosti uusia näkökulmia kannattavaan liiketoimintaan. Miten se käytännössä toimii? Joo, hyvä kysymys. Eli kun asiakas on tilannut tämän palvelun, niin me kootaan meidän lahtelaisesta korkeakouluopiskelijapoolista 12 korkeakouluopiskelijaa ja heidän kanssa sitten 2-4 tunnin työpajasta koostuvassa kokonaisuudessa pelataan tällaisia amerikkalaiseen innovaatiokirjaan perustuvia ideapelejä. Mihin niitä ideoita voi tuottaa? Ideoita voidaan tuottaa siis ihan asiakkaan omista lähtökohdista käsin, eli asiakas voi tuoda omia haasteita siihen, omia mahdollisuuksia. Ja sitten me voidaan myös tuottaa ideoita niin sanotusti tyhjöstä, eli meillä on 6 eri kategoriaa, joista voidaan niitä tuottaa ja ne näkyy tuossa ruudulla tällä hetkellä. Mitä tarvitaan asiakkaalta? Joo, eli tämä on asiakkaille todella helppo ja tehokas ja kannattava tapa tuottaa uusia näkökulmia aidosti uusin silmin ja ulkopuolisten silmin. Asiakkaanhan ei tarvitse osallistua näihin ideatyöpajoihin, vaan me viedään tämä ihan alusta loppuun kokonaisuudessaan. Ja tämä lopputuote tästä kokonaisuudesta on noin 20-30 sivuinen ideadokumentti, joka minä henkilökohtaisesti kokoan näiden ideapelien lopputuloksista. Ja sitten tähän kuuluu toki 20-30 minuuttinen alkuhaastattelu asiakkaalle. Eli asiakas haastatellaan ja kartoitetaan se tilanne, että miltä pohjalta lähdetään näitä ideoita sitten kehittämään. Ja sanoisin tähän vielä, että tämä on vähän kuin kullan huuhdontaa, että erotetaan ne kultahippuset niistä kivistä ja sitten asiakkaalle jää ne kultahippuset ja siitä voi sitten koota niitä kultaharkkoja ja lähteä kehittämään sitä liiketoimintaa. Kiitos Tomas, kiitos katsojat, olkaamme kuulolla. Kiitos.